Voihan paska. Yövartija, missä se oot? Minua se et saa koskaan. Hullu pupu. Voi pahus. Kunhan mä oon valmis sun kans. Sun naama näyttää perunamuussilta. Ihan miten vaan. Hei, ootatko hetken, mä käyn etsiä ton lapsen. Mut sen jälkeen mä tuun tänne takaisin. Okei, moikka. Hauskoja ongelmia. No niin, katsotaan. Ei siellä mitään lasta oo. Käy vielä tarkistaa. Mä tiedän, että sä huijat mua jotenkin. Missä se lapsi on? Kerro, missä se on. Jätkä, en mä tiedä. Se on vaan niinku... Freddy on sun takana. Freddy? Moi. Moi, Freddy. Moi, Freddy. Moi, yövartija. Freddy, älä puhu tolle jätkälle. Se on mulkku. Miten niin? Kuuntele, täällä jossain on lapsi, mut yövartija ei kerro, missä se on. Tiedätkö, mitä se tarkoittaa? Me ei voida pitää synttäreitä sille. Oi ei. Juuri niin. Meidän pitää etsiä se lapsi, jotta se saa synttärikakun. Teen parhaani, sir. Ja lopeta tollana oleminen, se ei oo sulle hyväksi. Mä olen vähän epäillä, ettei oo mitään lasta. Sun pitää vaan etsiä paremmin. Okei, nyt mä tapaan sut. No okei, mä tarkistan vielä kerran. Täätyhän on pelkkä vitsi. Kuka vittu sä oot? Terve! No niin, nyt mä voin yllättää yövartijan. Ota tosta mulkku. Kiittää tästä sorkkaradasta, Foxy. Foxy, mitä vittua? En mä tiedä, mä oon tylsistynyt. Hei, Springtrap. Mitä? Kuulet sä ton? Haista jätkää vittu.